tuli vahingossa video. Hei, olet videossa. Hai! Siellä on Anna. Vilkutaan videoon. Ei Markus. Kerro minulle nytten. Mitä haluatte tietää? Häh? Mitä haluatte tietää? Kerro elämän tarkoitus. Taivas tietää sen, me emme. Me emme. Kerro Tässä on kai tarkoitus vaan selvitä näistä jokapäiväisistä askareista ja paskareista, mitä meillä on. Kerro salaisuus. No mutta se on salaisuus. Se ei olisi enää salaisuus, jos kerran. Kerro vain joku pieni juttu. Kerro kuka on paras. Neitsi. Siinä Lottis on paras. Miksi Lottis on paras? No, se on vähän semmoinen höppä. Mutta ihan kyllä hyvä tavalla. Se oli tosi rohkea, kun se meni haastattelemaan kodista. Ai oli? Joo. Eikä. Markus ei uskaltanut tulla mukaan. Se kertoi vähän siitä, mitä kovaa. Niin. Ai että. Palataan. Palataan asti.